Michael, saako sieltä pallon itselleen? Saa, kääntää se sinne Sawyerille. Michael ja tämän tilanteen hoitaa, mutta ei hoida loppuun. Hanka, kun taustalta tulee Jevgeni Bashkirov ja nyt on Hietalahdessa sitten juuri. Se oli erään Irlandatsona. Tässä nähdään tuo Peter Michael ensin rakentelemassa. Sen jälkeen Harry Sawyer. Sitten jälleen Peter Michael. Pallo pomppii sinne Bashkiroville, joka lataa sen etuyläkulmaan. Ja tämä Hietalahden katsomo räjähtää kyllä suosion osoituksiin. Jevgeni Bashkirov maalin tekijänä ja siinä nähdään tuo kanu. Pari kertaa VPS-pelaajat ovat siellä suuntailleet laukaa.